tehnyt erittäin hyvää työtä, kiertänyt kanssa hullun lailla ympäri Eurooppaa. Ja hänkin on Suomesta, mikä on siis oikeasti hurja juttu, että meillä on suomalaisia näin paljon firman ytimessä. Käyttäkää hyvät ihmiset sitä hyödyksellä. Ja sitten ne kaikki mikkihiiret, jotka lähtee täältä ulos tuosta ovesta, ja sitten ne menee ulos, ja sitten niin upajokelaiset. Sitten teidän naapuri sanoo, että se on hyljousta, niin sitten te viipinätte puskassa. Koittakaa nyt hyvät ihmiset ymmärtää, että tällä ei ole mitään tekemistä minkään laittomuuksien kanssa, vaan maailman luokan ainutkertainen mahdollisuus meille kaikille. Vastataan Kari Estraalille. Kiitoksia minun puolesta. Sitä sanaa, mitä ne puhuu. No sitten viime kesänä
niin tavattiin jossain täällä Suomen kantamilla ja ne ilmoitti, että meillä on 300 000 ihmistä mukana ja sitten ne esitteli, että meillä on jo täällä 30 kaveria, kun tienaa se 35 tonnia viikossa. Ja mä ajattelin, että nyt äijät on kyllä tosi kovia tai sitten tosi kovia puhumaan sitä ihmiä. Mä ajattelin, kerro nyt vähän lisää. Ja sitten siitä käytiin asiaa läpi ja sitten mä rupesin ajattelemaan sitä, että no joko noin on tosi kovia valehtelee, tai sitten ne on oikeasti tekemässä jotain, kun se on kenähän muodollisesti. Melkein spakat. Ja tietysti kun mä olin tekemässä jotain muuta, niin mä en oikein halunnut sitten lähteä mihinkään mukaan niin kuin noin vaan hypätä, kun ihan mukavasti menin siellä. Ja mä oon ollut aika tarkka siitä, että toisin kuin tietysti varmaan ehkä maineeni, että mä en lähde tekemään mitään, mitä mä en ymmärtäisi ja missä mä en näkisi tulevaisuutta. Ja varsinkaan se, että kun sulla on vain yksi maine, sitä en voi oikein pilata. Ja mä aloitin semmoisen kohtuullisen kokoisen tutkimuksen. Mä tutustuin maailmaan. Mä oon matkustellut maailmalla 25 vuotta, käynyt 80 eri maassa. Ja nähnyt paljon ihmisiä, mulla on paljon tuttavia. Mä lähdin tutustumaan tähän asiaan. Mulla oli paljon kysymyksiä alussa. Kellä oli kysymyksiä alussa? Kello on kysymyksiä vielä? Ahaa. Mä luulen, että tämän esityksen lopussa niitä on vähän vähemmän. Mut kannattaa perehtyä itse asiaan. Mä otin itse asiasta selvää, että mulla on sellainen 10 viikon intensiivikurssi. Että mistä on kysymys? Ja mä käytin aika paljon siinä kuvassakin näkyvää kaveria nimeltä Edward Ludwell, joka on mun mentori, mun coachi, mulla on tunnettu yli 20 vuotta. Mä kysyin häneltä ja muutamalta muulta, että mistä on kysymys? Sitten mä selvittelin sitä itselleni, että vitsi, onpas hieno juttu. Mä haluaisin tietää, mitkä on markkinat, mitkä on visiot, mitä sillä voi tehdä, muuttaako se mitään ja ennen kaikkea, mitä mä voin tehdä sillä asialla. Sen jälkeen sanoin samaa kuin Tommi, että mä haluan nähdä, kuka tätä pyörittää. No kävi niin sitten onnekkaasti, että joku halusi mut oikeasti nähdä. Ja tietysti muutamaa muunkin paikkaa, kun ei ollut paikka auki. Kävin sitten ja lensin Sofiaan ystäväni Pär Kaassonin kanssa ja todettiin sitten siellä paikan päällä, että mitään tapaamista ei ollutkaan sovittu. Tulin kutsumattomana vieraana. Ja niin kuin varmaan kaikki tietää, niin tohtori ja pojan karvan kiireinen ihminen, mutta ehdittiin tapaamaan sitten kuitenkin. Mä olin siellä muutaman päivän. Mä olin valmistautunut sellaisella listalla aika pahoja kysymyksiä omasta mielestä. Ja me sitten alettiin keskustelemaan siinä ja noin 10 minuutin jälkeen, kun se oltiin asiaa käyty läpi, mä nostin molemmat räpylät pystyyn. Mä en halua tietää enää mitään enempää, koska mä saan aloittaa. Että lopeta, mä haluan aloittaa. Mutta kyllä se vaan käy. Mä en ole koskaan elämässäni nähnyt ketään ihmistä, jolla olisi niin hyvin ollut pallo hanskassa jossain asiassa, mistä mä en oikeasti ymmärtänyt mitään. Ja 10 minuutissa tappoi mun 25 vuoden kokemukseni kaiken näköisistä asioista, 10-12 viikon selvitystyö finanssimaailmasta ja tästä, mitä me ollaan tekemässä. Mä olin ihan miettinyt, että wow, mä haluan tehdä tätä. Mä en ole ikinä tavannut ketään, että olisi niin paljon intohimoa tehdä asioita. Ja tarkoitus muuttaa maailmaa. Mulla ei ollut koskaan ennen naispomoa, mutta että mä sanon, että sillä mimmillä on ehkä kylän suurimmat kohonas. Ja täytyy sanoa, että en ole päivääkään katunut sen jälkeen. Mä oon elämässäni tehnyt paljon asioita. Seuraavana päivänä mä otin 20 puhelua, 18 lähti mukaan. Haluatko tietää, mitä mä kerron? Kaksi haluaa tietää. Haluatko tietää, mitä mä kerron? Mun puhelu meni näin. Moro! Täällä on Kari. Mä lähden bankoiniin. Mikäs helvetti sun ongelmasi? Se oli mun rekrytoinnin. Ekassa kuussa tein 66 tonnia, toisessa kuussa 2600 000. Kolmannessa kuussa aika paljon enemmän. Eihän se siis, se on ihan pieni raha. Ei se mihinkään pärjää, mutta onhan se hyvä alo. Sen jälkeen mä sain uuden puhelun. Ja kysyttiin, että haluaisinko mä auttaa, kun Euroopassa ei ollut kauheasti tapahtunut mitään. Nämä herrasmiehet oikeassa markkinassa kylläkin, niin menivät sinne, missä saa niin kuuminta hottia. Ja mä oon ollut aina vähän sellainen, että mä haluan mitään välttämättä liian helpoa. Mä haluan taistella. Euroopassa ei ollut kauheasti siellä niin mitään. Että haluaisitko olla Euroopan ambassador? Sitten mä mietin sitä siinä
tuonne 1.5 sekuntia. Ja sanoin, että totta kai! Ja siitä sitten lähti. 8 kuukautta on tullut tuossa vissiin pyörittyä ja kotona oli tätä päivää ennen 14 päivää tänä vuonna. Ja jokunen reisi on tehty. Täytyy sanoa, että en ole elämässäni nähnyt niin paljon iloisia ihmisiä. Aina kun laskeutuu jonnekin lentokentälle, menee hotelliin, niin ei tarvi miettiä, kuka on vankoilessa. Tietysti miksi. Kun se normaali ihminen, kun sä menet tuonne kadulle, varsinkin täällä Suomessa. Sitten on se vankoilun porukka. Ah, sorry. Sehän ei enää nykyään vaan näin. Sekin pitää poistaa, että se ei enää vankoja, vaan se on tuplan kolikas. Ja sormet pitää olla suorassa. Mut täytyy sanoa se, että eka kiertue meni varmaan, odotettiin 10 000, oli 20 000. Tokalla kiertueella joku 100 000 ihmistä. Mä en ikinä nähnyt elässäni niin onnellisia ihmisiä tällä alalla. Ja mä oon tehnyt tätä paljon, tosi paljon. Ihmisen elämät on muuttunut niin paljon. Ja tää meidän yhteisö kasvaa. Meillä on joka pallon puoliskolla. Meillä on ihmisiä. Mut mun piti vissiin jotain puhua tästä yhtiöstäkin. Yhtiöhän on tosi nuori vielä. Ja te tietysti kaikki tiedätte, että täältä me aloitettiin. Mutta mitään tämmöstä ei ole ikinä tapahtunut. Moneen kertaan varmaan olette kuullut, mutta nämä numerot on niin järkyttäviä. Ja sen takia, niin kuin herrat täällä hienot puheet piti jokainen, älyttömän hienot. Ja kertoo näitä asioita. Meidän ei tarvitse hypettää, joka tarkoittaa, että meidän ei tarvitse palehdella kellekään mitään. En ei tarvitse puhua mitään jaskaa kellekään. Sä vaan näytät ne numerot. Yhtiö on 1,5 vuotta vanha. Tehtiin ensimmäinen, miten se menikään? Täällä maailmassa oli semmoinen vuokratoimintaa harrastava yhtiö. Mikä se oli tää Grupo? Teki maailman ennätyksen 2 vuotta 9 kuukautta 0 miljardia liikevaihtoa. Dollaria. OneCoin teki sen 10 kuukaudessa euroissa. Totta kai se synnyttää tämmöisiä epäilyksiä, että mitäs hittoa täällä oikein tapahtuu. Ollaan rivottu lähestulkoon kaikki ennätykset, mitä voidaan tällä alalla tehdä. Lähestulkoon kaikki. Mä lähdin mukaan, oli 30 kaveria, joka teki 35 tonnia viikkoa. Nyt on vähän enemmän. Oli 300 000 puolessa vuodessa ihmisiä mukana, joka on järkyttävää. Nyt meillä on 2 miljoonaa. Jos te otatte taskulaskimen käteen, ja laskit. Se on noin 3 500 ihmistä joka päivä. Liittyy tähän, teit sä sitten, istuit kotona, katsoit telkkaria tai et. Joka päivä. 5 000–10 000 ihmistä liittyy tähän hommaan joka päivä ympäri palloa. Ihan sama mitä sä with 5–10 miljoonaa yhtiö tekee vaihtoa joka päivä. Ymmärrät tästä? Mitä se tarkoittaa? Me tehdään päivässä enemmän liikevaihtoa kuin 90% maailman yhtiöistä tekee vuodessa. Ymmärrät mistä te tarkoittaa? Päivässä enemmän liikevaihtoa kuin 95% maailmassa toimivista verkostomarkkinoista tekee vuodessa. Ymmärrätkö sitten, mitä se tarkoittaa? Sitä on vaikea käsittää niitä numeroita, jos ei niin oikeasti perehdy, mitä me ollaan tekemään. Ja se porukan määrä, mikä täällä tienaa, on ihan käsittämätön. Niitä on vissiin 400 ukkoa, noin 900 paikkaa tekee Max Outin, ja kaikki varmaan tietää, mikä on Max Out. Joka viikko. Meitä on yli 400 kaveria, jotka tekee se 150 tonnia joka kuukausi. Siellä on varmaan 300 kaveria rupeaa olemaan, kun tekee pikkusen enemmän. Ja siellä on ihmisillä asiat mukavasti. Meitä on 30 000 noin tällä hetkellä, jotka tienaa 1 000 euroa tai enemmän viikossa. Raha muuttaa ihmisten maailmaa. En tarkoita, että se olisi välttämättä Suomessa iso raha, mutta kun puhutaan siellä, missä se markkina on, niin se potentiaali on kammattavan iso. Ja miten se muuttaa sen ihmisen maailman, paljon kun se kunnioittaa sitä, kun se pystyy tekemään sen 200 tai 500 tai 1000 euroa viikossa ekstra. Se muuttaa maailmaa, se muuttaa paljon. Mä luulen, että aika monen täälläkin, jos tulisi joka viikko se tonni tilille, niin olisi kiva juttu. Kuka se tekee seurasta? Mä oon seurannut, miten tää on lähtenyt liikkeelle ja mä olin tosi ylpeä näistä herroista, kun mä oon lähtenyt tuonne maailmalle. Ja kokemusta ei vissiin ihan kauheasti ollut, mutta siellä mä oon pärjännyt. Yli 80% OneCoin One Life-ihmisistä
on ei-verkosta markkinointi-ihmisiä. Koska se tuote on vähän erilainen kuin kellään muu. Ihmiset ei pidä tätä edes sellaista. Mua se ei hävetä pätkääkään, mutta jostain tuntuu, että voi vitsi. Mutta että silloin se, mä oon tehnyt tätä koko ikäni ja ymmärrän tämän asian aika hyvin. Ja mielellään mun kaikkien ammattilaisten kanssa ja niistä, kuka haluaa tehdä näitä juttuja. Mutta se, että meillä on tällä hetkellä, me toimitaan vissiin jokaisessa maailman maassa. Lähestulko, pois lukien Pohjois-Korea ja Kuuba, tällaiset karvan erikoiset maat. Mutta mitä silloin väliä? Meillä on Jenkeissä tällä hetkellä, ei ole kauheasti mitään vilkaista toimintaa. Mutta että tiedätte sitä rakkaan ystävät mitä? Mulla on ensimmäinen yhtiö maailmassa, joka voi sanoa, että mitäs sitten? Who cares? Tällä maapallolla kukaan voi sanoa, että ei me tarvita jenkkejä. Me tehdään ihan pikkasen liikepaikkoa ilman niitä. Kun ne tulee sieltä aikanaan, kun niiden on pakko tulla. Ymmärrätte sitä. Ei meitä kiinnosta. Me kerrotaan vaan faktoja ihmisille. Jotkut uskoo, jotkut tekevät. Se mikä mua kiinnostaa sen jälkeen, kun mä lähdin liikenteeseen, miten tää homma on mennyt eteenpäin Euroopassa, pois lukien kaiketinkin vähän Suomessa. Niin, esimerkiksi Saksassa pidetään noin 50-60 tilaisuutta joka viikko. Sama tehdään Englannissa, Romaniassa, Ukrainassa, Kazakstanissa, Venäjällä varmaan enemmän. Montaks tilaisuutta Suomessa viikossa? Me tehdään tällä hetkellä Euroopassa joka viikko tuommoinen 500-800 tilaisuutta. Nyt on 55 maata jo. Se tarkoittaa kuukausi 2-3 000. Koko maailmassa tällä pallolla tehdään noin 4000-5000 tämmöistä eventtiä, tapahtumaa kuukaudessa. Joka päivä noin 150. Tällä hetkellä ympäri palloa istuu eri määrä ihmisiä noin 150 tilaisuudessa vähintään. Se on se, mitä tapahtuu muualla kuin täällä. Ymmärrätkö sitä? Kuka tajusi? Ihan semmoinen pikku vinkki, että tuolla lentokenttä on täällä ja tuolla ja siellä. Laivoja lähtee, autolla pääsee, soutuveneellä voi. Kannattaa lähteä katsoa vähän, mitä tuolla muualla tapahtuu. Teillä on ihan niin kuin Tommi sanoi hienosti, ihan käsittämättömän iso mahdollisuus. Mä luulen, että jokainen teistä lähtenyt tosiaan joissa, teillä on hirveät porukat siellä. Te istutte kotona, katsotte telkkaria ja odottelette, koska sitten kolikoita saisi. Tää rakkaat ystävät työtä. Aina puhutaan sitä jaskaa, että verkostomarkkinoissa ei tarvitse tehdä mitään. Tää on työtä. Lead by example. Se ei tuu se raha sinne kotiin sohvaan ja telkkarin eikä tuu sinne pankkiin. Sun pitää mennä ja tehdä se. Mennäänpä nyt asiaan. Tää on numeroita. Jokainen, joka osaa puhua ja saa sen äänen suustansa, niin kuin tääkin herra kohta opettelee numeroita, ei sun tarvitse tehdä kauheasti muuta. Älä selitä. On niitä, kun pidetään, tuu tänne, mä kerron kaiken pankoinnista, kuulet sen 2 tunnissa. Ei! Se kerrotaan 5 minuutissa. Sä käyt ne numerot läpi ja se ihminen joko ymmärtää tai ei ymmärrä. Maailmassa on 5% ihmisiä, jotka on niin sanottuja early adopters. Tietysti se tarvittaa. Se siellä kavereita, kun tilaa ne Apple ja MacBookit ja autot ennen kuin ne tulee kauppaan. Montaks ihmistä asuu Tampereella? 200 000. Täällä on noin 10 000 ihmistä, joka lähtee tähän toimintaan näin. Koko Suomessa 250 000 ihmistä, joka lähtee tähän toimintaan, kun sä kerrot sille nämä numerot, mistä on kysymys. 5 minuuttia. Teidän tehtävä on kertoa sille. Ymmärrätte sitä. Te vaan kerrotte ne asiat läpi. Mitä me ollaan tehty, näytätte numeroa. Tää on viime kesänä, tää on nyt, ja tällä me tullaan tekemään. Uutisia on tullut paljon. Tätä kutsutaan kasvuksi. Mä en ole ehtinyt päivittää vielä Lontoon jälkeen näitä slaideja, olen pahoillani siihen. Mutta että yhtiö oli kasvu, koska meidän tuote on niin hyvä, niin sillä ei ihan kauheasti tehty. Ei ollut paljon tapaamisia, ei ollut koulutuksia niin paljon kuin niitä tänä päivänä. Mitä tapahtui, kun niitä alkoi olemaan? Toi näyttää kasvua. Hinta nousee, arvo nousee, näitä kaikki tiedätte.
Nyt on siis hyvä hetki semmoinen, kun mä näen, että harva tekee muistiinpanoja. Älykkäät ihmiset tekee muistiinpanoja kynällä ja paperilla, koska se on se paras tapa. Joka päivä pitää olla. Näette sitten, mistä täällä on kysymys. Kaikki, mikä on punaisella, siellä tapahtuu. Joku muu väri on sitten jotain muuta. Suomi oli punaisella silloin aikanaan, kun herrat täällä kävi. Mutta kun herrat ovat täältä poistuneet, niin ihan oikeasti sanottiin, niin aika vähän tapahtuu. Se on muuttunut väriltään siis vähän haaleammaksi ja on menossa sinne päin. Tässä on tämä pallukko, missä me pyöritään. Suomessa on 5 miljoonaa ihmistä, muualla maailmassa on 7 miljardia. Ja se kasvaa joka paikassa. Maailman ainoa yhtiö, joka voi ottaa ihmisiä mukaan mistä tahansa maasta. Meillä ollaan ihan kohta 7 kontinentilla. Aloitetaan Australian ja Uuden-Seelannin toiminnot, kiitos Etta Tarkulukin. Me ollaan joka puolella ympäri palloa. Tämä meidän perhe, One Life Family, se kasvaa joka puolella. Sä voit siirtää niille rahaa. Miten kiva se on? Me tehdään ihan sama asia, jos kaikki teki mobiilifiseksellä. Me tehdään ihan sama pankki, ihan sama rahaus. Ei se ole kauhean vaikeimmista. Mistä teidän lapset on tänään tällä hetkellä? Missä ne on? Internetissä. Miten ne maksaa sen? Työntelee niitä seteleitä sen koneen läpi. Mä en kerro, miten ne maksaa. Sitten te menette illalla nukkumaan, ja nukutte sikesti, ne ottaa sen luottokortin sieltä ja työntelee sen numerot sinne, ja nostaa lisää sitä online-rahaa. Meidän lapset ei tule enää käyttää rahaa. Setelee. Missään. No siellä mä muistan viime kesän, niin 300 ihmistä tekee maxout. Nyt näitä on 8000. Kuka tekee maxouttia täällä? Kuka maxouttia tekee? Kuka haluaisi tehdä? Meillä on 8000 tällä hetkellä. Tuo luku tulee elämään jopa 20000 vuoden loppuun mennessä. Ymmärrätte sitä? Mutta on heille sattumatta! Se on paljon se. Nämä on siis joka paketti. Ei pelkästään tuolla isolla. Me ollaan numeroita. Kertokaa ne numerot ihmisille. Käykää niitä läpi, niin silloin ne on helppoa. Ei tarvii jännittää mitään. Ei tarvii keksiä mitään. Jokainen ihminen pystyy kertoa, mitä tämä yhtiö on tehnyt. Eikös? Sitten oikeasti ihan tosissaan. Pystyykö jokainen kertoa ne numerot? Joo. Kiitos. Mä maksan hänelle pitoselosta. Se huutaa ensimmäisenä. Mut joo, me ollaan numeroita. Joka tapauksessa mun tehtäväni on vähän katsoa myöskin eteenpäin. Mä haluan viedä tätä asiaa. Ja niin kuin nämäkin herrat täällä, ei meillä ole se vähän ensimmäinen tehtävä. Varmaan on paljon jotain muutakin. Mut tärkein asia on se saada se oma toiminta ensin käyntiin. Ottaa se raha sieltä, helpottaa se päivittäinen juttu. Yhtiön strategia on niin käsittämättömän kova, että mä en vieläkään jaksa lakata ihmettelemästä sitä. Kun sinä rakennat sun omaa One Life Business, mistä sä tienaat sen rahan, millä sä voit elää ja tehdä kaikkea kivaa, niin kuin monet täällä eturivissä tekee. Ja varmaan vähän siellä jossain siellä täällä. Niin sinä aikana, kun sä louhit niitä kolikoita, ne menee sinne coinsafeen. Ja ne pysyy siellä. Sä samalla kasvatat sun varallisuutta. Ja sen jälkeen me annetaan OneCoinin tohtori Rujan rakentaa sitä maailman suurinta pankkia. Se on se lopputulema. Se on se, minne me ollaan menossa. Me ollaan rakentamassa globaalia maksujärjestelmää. Jos teillä on se ihminen siinä nenän edessä, kun kysyy, että miten nopeasti mä saan rahat takaisin, niin oikeasti parempi on jättää se ihminen ottaa. Mä just viimeksi käytin sitä vertausta, kun meillä on täällä Suomessa se juttu, kun on talvella ja on pakkane ja ottaa vähän päähän ja on kylmäkin, niin sitten kun sä päästät nousuun, se lämmittää päähän. Mut hetken päästä on pikkusen ikävämpi olo. Älkää ottako itselle niitä harvoja. Älkää väitäkö, älkää kinaa, kun ei tarvitse. Näyttäkää ne numerot. Mä uskon siihen, että täällä on tehty paljon asioita ja mä uskon, että suomalaiset on fiksuja ihmisiä. Virossa on 6000. Se on sun miljoona ihmistä. Jos me tehdään comparison, niin Suomi on pahasti jäljessä.
Ja niiden tulotaso on jopa 10 on siitä, mitä vähän se on semmoinen. Mutta että me ollaan jo tällä hetkellä maailman suurin kryptokarenssi. Tietysti mihin se perustuu? Te olette varmaan kuullut sen, että kryptovaluutalla ei oikeastaan ole arvoa. Tämä paikka. Jos ei sitä kukaan käytä, jos ei sitä kukaan halua, niin sillä on mitään arvoa. Niin kuin Aleksi sanoi, niitä on monta sataa. Ei niitä kiinnosta kukaan. Meitä on jo 2 miljoonaa. Tällä yhdellä yhtiöllä, mistä mä en halua enää mainita edes nimeä, mikä Bizkits Coinspers, se olikaan. Siellä on noin 2500 yksittäistä omistajaa. Siellä on tosi vähän käyttäjiä. Meillä on 8 kertaa enemmän jo käyttäjiä omistajia. Ymmärrättekö sitä? Mitä se tarkoittaa? Me ollaan monta kertaa isompi jo kuin meidän kilpailija. Ja me kasvetaan sellaisella vauhdilla, että se on väistämätön tosiasia, että tästä tulee seuraava valuutta. Me pystytään käyttämään sitä jo, mutta vähän ajan päästä vähän enemmän. Ja se pitää ymmärtää, että sitä vähän aikaa rakennetaan, niin kuin herrat täällä hienosti kertovat. Se ei tapahdu yhdessä yössä. Maailman nopein. Me kasvetaan rauhallisen tasaisesti, että se meidän valuutta ei lähde kiemottamaan. Millaisen valuutan te haluatte? Sellaisen, joka vaihtelee paljon, vai sellaisen, joka pitää arvonsa? Vaihtoehto 1 vai vaihtoehto 2? 2. Hyvä. Se, mitä mä luulen, että te ette tiedä, meillä on jonossa, mä oon tavannut 10, jossakin on varmaan 100 kaveria, joka on sanonut, että mulla on tuossa 1 miljoona tai 10 miljoonaa, että haluaisin laittaa se tuohon kryptovaluuttaan. Sitten mikä meidän vastaus? Ei meitä kiinnosta. Tietysti miksi? Me ollaan people's money. Me ollaan ihmisten rahaa. Ei ihmiset, jotka on kyllästynyt pankkeja, eikä halua käyttää niitä enää. Ne valitsee meidät ja meidän maksujärjestelmät. Minkä takia isot haluaa mukaan? Miksi Bitcoinissa? Sori, että mä sanoin sen. Miksi siellä on niitä isoja pelureita? Miksi ne meni mukaan? Ne haluu heiluttaa sitä, että ne pystyy tekemään rahaa sen. Ymmärrätkö sitä? Tää tarkoittaa kyllä, tää tarkoittaa ei. Ymmärrätkö sitä? Joo, kiitos. Sen jälkeen se käytettävyys. Me ollaan tehty oikeesti, se appi on aivan sikamakea. Se on yli vuosi sitten aloitettu se projekti. Mä tiesin sen olemassaolossa jo kauan, että se tulee. Mutta me ei haluta tehdä enää mitään hutiloimalla, tökeröimällä sen takia, että halutaan miellyttää teitä, vaan me tehdään se silloin, kun me ollaan valmiita. Pieni ongelma on siinä, että kun tää lähdettiin rakentamaan tää homma, ne ajatteli, että noin 50 000 lähtee mukaan. Ekana vuonna lähti 1 miljoona. Se on pieni ongelma, mutta se ei ole kauhean ihan sellainen kiva ongelma. Mutta sen takia siellä on asioita, että ne kaikki onnistu aina nappia painamaan. Me ei haluta hutiloida niitä, vaan tehdä ne kunnolla ja hyvin. Niin kuin nyt varmaan jäljistä näkyy uudet nettisivut ja kaikki alkaa näyttää hienolta. Muistakaa, me ollaan edelleen ihan alussa. Tää homma on vasta saamassa jonkunnäköiset juuret. Ja kiitos tällaisille kavereille, jotka kiertää siitä kaikesta tullusta huolimatta ympäri maailmaa. Ja siitä paineesta, mitä tulee perheeltä, sukulaisilta, kavereilta ja merialueilta. Sitä varten tämä on paljon helpompi tehdä tänä päivänä kuin vuosi sitten. Paljon helpompi. Koska nyt se voi täyttää. Nämä herrat lähti luomaan tyhjistä. Me ollaan myöskin turvallinen. Jos sun läppäri ja kännykkä varastetaan, voidaan silti auttaa sun. Ja se tehdään, jos me ei tarvitse investoida mihinkään. Et se siitä. Tämä on kuitenkin semmoinen peli, niin kuin internettimaailmassa. Kaikki varmaan muistaa sen, Wolfgangstein. Muistaa. Muutamassa kuukaudessa 1 miljardi näkijää. Eikö niin? Ihan sama, niin kuin tämä ensimmäinen herra täällä, ei ole tavattu ennen. Kertoi hienosti vertauskuvia siitä, miten se internetti muuttaa kaiken. Se tulee muuttamaan myös tämän. Me tarvitaan se kriittinen massa, mistä täällä puhutaan.
että se lähtee kovasti. Se tulee tapahtua jossain kohtaa. Ja on juurikin tämä. Sen takia ihan nätisti pyytäisin, että otetaan sinne ammattimainen asenne siihen. Käydään vähän ulkomailla kattoon. Ketä muuten oli Lontoon eventissä? Juhu! 13 ihmistä. Oikeesti. Näyttäkää vielä käteen. Kiitos teille. Oliko kivaa? Huippu! Oli oikein. Se ei oikeesti aukea, jos ei niissä käy. Jos sä istut kotisohvalla ja luet niitä mitään urojuttuja, niin siinä kyllä se pää menee sellaisen. Mä en ole koskaan kauheasti välittänyt mistään muista, että tietysti olisihan se ikävä, jos sitä kuuntelisi niihin uskoisiin juttuihin. Se olisi sellaista. Mä käyn läpi tämän asian vielä kertaalleen varmuuden vuoksi. Mä en tiedä, onko tämä täällä käyty läpi, mutta niin kun, se mitä me tehdään tässä on oikeasti pankkijärjestelmä. Blockchain syrjäyttää pankit. Se on paljon pätevämpi, kätevämpi, näppärämpi. Maailma muuttuu tietokoneiden myötä. Ennen maksettiin sokereilla ja pähkinöillä, maksettiin silkillä, maksettiin lehmillä ja kanoilla ja kananmunilla. Sitten tuli kulta, hopee, sitten joku keksi, että me kirjoitellaan sen paperinpalaaseen näitä numeroita ja ruvetaan vaihtelemaan niitä. Mutta että maailma muuttuu. Se mitä me ollaan oikeasti tekemässä, se kolikko, me tarvitaan sen. Se on means. Me tarvitaan se kolikko, jotta me voidaan tehdä tämä. Ja tuolla se on se, täällä se on se meidän mahdollisuus. Ja sinne me mennään. Ihan varmasti. Yhtiö, kaiken mitä on puhuttu, kaikki on tapahtunut. Jos siinä on ollut jonkunnäköinen plus-miinus toleranssi, niin voi hyvää päivää. Jos se nyt jollekin on sitten ongelma, niin muuttakaa Ruotsiin. Yli 40% maailman kansalaisista, niin niillä ei ole pankkitiliä. Niillä ei ole pankkitiliä. Nää täällä, nämä vihreät osat, niillä ei ole. Ne ei pääse pankkiin, ne ei voi mennä sinne, ne ei voi maksaa, ne ei voi siirtää rahaa. Käteen raha on keksitty sen takia, että me voidaan korjuuttaa nykypäivän ihmisiä. Ja sitä kutsutaan työksi. Ette sitten montako pientä lasta päivittäin painaa värejä näihin takkeihin ja vaatteisiin. Ja ne saa siitä kolikon päivässä. No oikeasti törkeä. Niillä ei ole mitään vaihtoehtoja niillä lapsilla siellä tällä hetkellä. Kun niiden vanhemmat ei pääse pankkiin, ne ei saa lainoja, ne ei voi lähettää rahaa mihinkään. Niillä on turvallisuutta. Tämä on yksi maailman suurimmista ongelmista. Mutta miksei se ole kehittynyt mihinkään? Mietitään nyt ihan hetki. Sen takia, kun sitä ei ole haluttu kehittää. Me halutaan pitää ne ihmiset siellä köyhyydessä ja kurjuudessa. Eikö niin? Onko se oikein? Ei. Pitäisikö asiaan saada joku muutos? Joo. Tämä tarkoittaa kyllä, jos se ei osaa sanoa. Eli täällä on ne markkinat lopulliset. Täällä missä on tämmöistä harmaata, niin meillä on pankkiasiat periaatteessa hyvin voidaan maksaa. Jos sä haluat siirtää rahaa jonnekin, mikä on se vaihtoehto? Tätä ei toimi. Ei toimi enää. Saanko mä painettu sen täältä? Entäs saakkaan? Saanko sä tulla tänne vaihtoehto? Mikä on vaihtoehto? Jos sä haluat siirtää täältä Afrikkaan rahaa, vaikka Etelä-Afrikkaan. Niin sä menet. Western Union. Kiitos. Toimiks? Sä osaat tehdä. Hyvä. Tää kaveri tekee vaihtelee tossa, niinku varmaan näin kun on Afrikassa käynyt, niin kännykällä rahaa. Meille tulee ihan sama järjestelmä. Millä täällä tahansa kympi? Kellä muuten on Nokian puhelin tänä päivänä vielä? Mä sanon, aika monella. Tuolla maailmalla kun mä menin, niin mä kysyn ihmisiltä, että muistatteko se firma kuin Nokia? No joo. Ja kellä oli sellainen puhelin 10 vuotta sitten? Kaikki viittaa. Sitten mä kysyn, että kellä on nyt? Ei kellään. Tietysti ne keksi oikeasti ensimmäisenä sen kosketusnäytön. Ja sanoin, että se on ihan paska. Eikä tuolla nyt markkinoilla elämää. Mutta tämä kaveri on tyytyväisenä tekee, että tuolla meillä on sama ohjelma tuossa. Remittance siis on se, mihin me mennään ensin. Henkilölle tehtävät rahasiin. Se on kohtuullisen iso bisnes, 600 miljardia joka vuosi.
Ymmärrätkö sitä? Ja kun sä lähetät täältä satasen tonne Afrikkaan, niin kauanko se kestää? 4-5 päivää. Paljonko sitä satasesta on jäljellä, kun se tulee sinne? 75. Mitäs sitten, kun sulla on, sä oot One Lifeissa ja sun kaveri on Etelä-Afrikassa, niin sanot, että mä tarvitsen satasen, niin kauanko se kestää? 10 sekuntia! Ja se on siellä. Ja kulut on lähes tulkoon nolla. Kun ruvetaan täältä kautta poimia sitä asiaa ja alkaa miettiä, että vitsi, siinä onkin varmaan jotain järkeä. Tänä päivänä, jos sä menet pankkiin siirtää vähänkään isompia summia, niin sä joudut tekemään kaikennäköisiä dokumentteja. Panaman jälkeen, niin kaikki muut. Sen jälkeen, rakkaat ystävät, onko toi 600 miljardia iso bisnes? Ei mun mielestä. Näette sitten, mitä siellä on seuraava. Sen jälkeen me siirretään henkilöltä henkilölle, me aloitetaan nämä appit, me siirretään business to business. Se onkin sitten jo 22 triljoonaa vuosittain. Sitä se on. OneCoinista, OneLifeista tulee maailman isoin pankki. Meitä on tänä vuonna 4 miljoonaa, ensi vuonna 10-15 miljoonaa. Ja sen jälkeen kun me ollaan siellä, niin mitäpä luulette, onko se kiva olla maailman isommassa pankissa? Missä on aika pienet kulut. Tämä tarkoittaa, kyllä tämä tarkoittaa, ei. Me ollaan paljon halvempi, nopeampi. Tätä me ollaan tekemässä. Edelleen, jos joku täällä haluaa hakea sen nopean raha, niin lähtekää sitten, mä kerron kohta lopuksi. Sen lisäksi mä oon täällä, ja monet meistä, jotka ymmärtää, me halutaan turvata meidän omaisuus ja meidän toimeentulo. Valuutat murtu. Missä se oli se? Näytäksä? Nää on mun mielestä makea. Sulle ääni kuuluu. Joo, tää on niinku pikku raha tässä. Tässä olisi 100 triljoonaa dollaria. Tällä ei saa kuppiakaan kahvia. 100 triljoonaa dollaria. Onko raha hyvän arvosta? Mä kävin Mongoliassa muutama viikko sitten ja mulla oli tommonen nippu seteleitä kädessä. Sillä oli jotain paikallista valuuttaa 600 000. Arvottelin paljon, kun oli arvoa. Se oli 2,4 euroa. Sillä sai pari kuppia kahvia siellä. Jos sä haluat viedä perheen syömään, kiitos lainasta. Sä tarvii pottikärryisen rahaa, kun sä menet syömään. Eikö? Mäpä kerron teille pienen tarinan. Vuonna 2008 minä olen tehnyt ensimmäisen epäonnistumisen ja menetin lähestulkoon kaiken, mitä mulla oli rahassa omaisuudessa. 1,5 miljoonaa paloja, saman verran pelkkaa. Se oli erikoinen kävellä tässä Tampereen kadulla, kun katselin, että kaikilla on enemmän rahaa kuin mulla. Mut sieltä tultiin taas ylös. Tänä vuonna maailma muuttui. Kesti 200 vuotta, että Jenkeissä tehtiin 800 biljoonaa, painettiin seteleitä. Sitten siellä tehtiin sinne pieni asuntokriisi, pankkikriisi, pim pam pum, ja huomattiin, että piru viekköön tästä ei selvitä mitenkään, mitä tapahtui. Tiedättekö, mikä oli mun ensimmäinen kysymys, kun mä näin? Onko Amerikassa enää yhtään puuta? Nämä painetaan paperista näin. Muutamassa vuodessa ja lähes 10-kertaisesti dollarin arvo. Ymmärrätkö sitä? Oletko se nähnyt tätä grafiikkaa? Oon. Tiedätkö se, mitä se tarkoittaa? Jos Amerikka olisi tehnyt tämän yksin, niin tiedätkö se, mitä tarkoittaa Amerikan Yhdysvalloilla? Kaput! No more United States of America! Dead! Wow! Loppu. Kun ne ei ollutkaan siinä yksin. Kun nämä isot herrat soitti puhelimella, että lähdetään pojat käymään pikku trinkillä. Ja ne otti koneen ja ne lähti Panamaan. Siellä oli Kanada. Siellä oli Afrikka. Siellä oli Kiina. Siellä oli Venäjä. Isot pojat kävi pitämässä pikku palmeja.
Mitä ne tekee? Kaikki rupes painaa nappulasta lisää rahaa. Tiedätte sitten, mitä oikeasti tapahtui vuonna 2009? Tiedätte sitten, mitä tapahtui? Pankkijärjestelmä, sellaisena kuin me se tunnetaan, kuoli. Se on kuollut. Sitä pidetään nyt tekohengityksellä keskuskaapissa. Halutaan paikkailla virhettä. Koska muuten se maailman isoin pyramidin huijaus olisi paljastunut. Ymmärrätkö sitä? Kuka uskoo valuuttoihin tänä päivänä? Kuka uskoo, kättä ylös, kuka uskoo valuuttoihin? Tietysti mitä tapahtui tänä hetkellä? Sen takia se kryptovaluutta syntyi. Haluttiin, että on joku jossain jotain järkeä. Tämä oli se hetki, jolloin piti keksiä jotain. Sen takia me ollaan luomassa kryptovaluuttaa. Kyllä. Kato, 18 tekee täällä, onkis täällä. Ymmärrätte sitten, minkä takia me tehdään tätä? Saan sen myös sanoa, ymmärrätte sitten, miksi me tehdään tätä? Oliko teillä, kellä oli vielä kysymyksiä? Noniin. Noniin, oikein. Se oli paras kysymys. Mä voin luoda sulle koodeja, mulla on tossa vähän kässikauntilla rahaa. Teidän tehtävä täällä Suomessa on herätä. Ja ottakaa se pää pois sieltä persaasta. Mikäs? Oikein. Ja kattokaa sinne maailmalle. Rakentakaa se teidän oma tulevaisuus. Opettakaa ihmisiä. Tää on teidän pitää. Educated minor never loses. Teidän pitää ymmärtää, teidän pitää oppia. Ja se lähtee siitä, että älkää jumalista laittako kysymyksiä sinne ylellä, missä on se linkki, että mä löydän. Jokainen meistä on käynyt läpi itse, joka ikisen asian itse. Me ollaan aikuisia ihmisiä. Silloin kun mä aloitin vankoinnin tekemään ensimmäiset 3 kuukautta, mä tuskin nukuin tunnin 2 päivässä. Mä soitin puhelimella kuin hullu, joka päivä. Sen jälkeen mä oon vetänyt Eurooppaa ja CS-maita ylös alas koko ajan. Miksi? Koska mä haluan, että ihmiset ymmärtää. Kun tulee se päivä, kun se naapuri tulee sanomaan sulle, no mä palaan siihen. Tää business on oikeesti iso. Mä lähdin sitä tutkiin, semmoja ei sanoa. Se on 5 triljoonaa tai sitä enemmän. Tiedätkö, kuinka iso luku on triljoona? No ei tiedä Wikipediaa. Mä laitan sen sinne ja kysyn, että kuinka iso se on. Se on joko miljoona miljoonaa tai miljardi miljardi. Mutta paljonko se on? Who cares? Se on tarpeeksi iso. Ja yleensä, kun business on tarpeeksi iso, se voi tehdä tarpeeksi rahaa. Ja jos nyt jotain ärsyttää tällä, että rahasta puhutaan, niin voi anteeksi. Rakkaat ystävät, mä olen elänyt helvetin, anteeksi, ranskani, ihanan elämä. Mä oon ollut nähnyt paljon kaikkea hienoa. Mutta mä en tunne ketään varakasta ihmistä, jos sä sille lykkää, että tossa on sulle miljoona, että juu, en mä tarvitse. En ole tavannut. Enkä ole muuten tavannut yhtään varakasta henkilöä, joka puhuu negatiivisesti toisen bisneksestä. Mullakin on paljon kavereita, jotka tekee niin sanottuja niitä oikeita, hienoja menestyshommia. Mutta kun ne on oikeita ystäviä, niin ne näkee, että mulla menee hyvin. Ne onnittelee ja ne ei sano mitään mistään näistä hommista. Miksi? Kun ne ymmärtää sen, että ei pidä. Mua ei hävetä pätkääkään, mitä mä teen. Jos sua hävettää, niin voi voi. Sitten pitää opetella. Opetelkaa ne asiat, olkaa ammattimaisia. Älkää olko niitä saakelin kanoja. Tiedätkö sitä, mitä se tarkoittaa? Taivas putoo niska. Kyllä ne varmaan kohta ottaa pois sen töpselin. Ja sit soitetaan naapurit, juu kyllä se varmaan lähtee. Testi sitten muuten, että nettisivu oli alhaalla 45 minuuttia. Ette huomannut. Mä huomasin. Meillä oli pakko se väksää. Mä huomasin.
Ei pitäisi korjata siellä paljonkin asioita, mutta kun siellä menisi vähän aikaa. Sitä ei voi korjata, kun me mennään niin lujaa eteen. Laitetaan formulaalla 300 ja koitetaan kisa. Meidän pitäisi ottaa rengas irti ja painaa se takaisin. Ei käy. Mutta pala. Niin se menee. Tässä on se raja, 80%, sen jälkeen me tullaan julkiseksi. Se ei tule siitä ajallisesti kauheasti muuttuu, vaikka meille tulee se uusi blockchain. Sitä on ihan turha kysellä ja ihan turha selittää ja soitella, lähettää viestiä tohtori Royalle. Se ei tule siitä muuttumaan. Ymmärrättekö sen? Jos te haluatte tehdä sen eri lailla, pistäkää oma firma pystyyn. Se alkaa nyt niin kuin Tommi on puhunut. Siihen aikaan maailmasta niin me ajateltiin asioita juurikin niin, että me pystytään saavuttaa kaikki. Mutta että 98% netissä kulkevista asioista, mediassa kulkevista asioista on täyttä paskaa. Luottakaa siihen tiedonlähteeseen, joka tulee yhtiöltä, jotka puhutaan yhtiön virallisissa tilaisuuksissa. Ne on totta. Niin monet asiat feikataan tänä päivänä, photoshopataan, liitetään ihmisiä, poistetaan asioita. Unohtakaa se. Eläkää tätä päivää. Käykää tilaisuuksissa, oppikaa. Kuunnelkaa niitä, jotka on nähnyt käytössä koulun, tietää ja ymmärtää. Onks tää selvä? Joo. Kyllä, Kari. Siellä oli joku espanjan tilaisuudessa. Kyllä, Kari. Kyllä, Kari. Hyvä. Entäs täällä? Kyllä, Kari. Meillä alkaa toimia ja se appi on ihan sairaan makea. Ja mä en tiedä, tietääks täällä kukaan sitäkään asiaa, että kun sulla on se One Life-verkosto, sä pystyt tekemään Max Outin sillä. Sä pystyt tekemään toisen Max Outin Coin Cloudin. Sä pystyt tekemään kolmannen Max Outin Casino-verkosto. Ja tää liitetään samaan puuhun. Sä pystyt tekemään 4 Max Outia. Yhdellä tykön paikalla 35 000 pienen viikkotulon lisäksi, jos teet töitä, sä voit tienata sen 140 000 viikossa. Olisiko kiva juttu? Ne on isoja summia ja harva niitä uskoo, mutta katselkaa niitä leluja ja ihmisiä matkoja, mitä ne tekee. Joku tilasi yhden teessä, niin toinen ilmoitti, että mun tiimi tilasi 15. Eikö se oli? Silloin se vaan menee. Onhan ne kivempiä ne uudemmat aineet kuin vanhemmat aineet. Toki jos on tosi vanha ja kivassa kunnossa, niin ei sekään aina. Mutta että se menee sinne asti, me ollaan alussa. Se ei tule siitä muuttuu niin paljon kuin teitä kiukuttaa. Jos te haluatte kiukutella, kiukutelkaa keskenään. Ihmiset tulee aina mulle puhumaan, että Kari, mulla on ongelma. Mä sitä ihana juttu. Mulla ei ole ollenkaan ongelmia. Ja jos sulla on ongelma, sä voit pitää ihan ne ongelmat ihan omana tietoisesti. Kun mä en halua sun ongelmia. Mulla ei ole semmosia ollenkaan. Mä en välitä siitä, mä en lue lehtiä, enkä kattele telkkaria. Mä elän elämääni kiinnostavien ihmisten kanssa. Mä ajan tarinoita niiden kanssa, jotka osaa ja tekee. Mä en mene tuonne pubiin kuuntelemaan juoroja. Enkä lue internetin sivuja, toi mua kiinnosta. Mä rakennan itse oman maan. Nää tulee nää kaikki. Ja ne lähtee tosi rajusti. Se applikaatio on niin mullistava, siinä on mitään järkeä. Sä menet kertoa paikalliselle kukkakauppialle, täällä Tampereellakin on varmaan pari. Montako ihmistä suurin piirtein Tampereella on mukana meitä? Esimerkki kerron tässä. 1000? 2000 tamperelaisia. Okei. Meillä on täällä sellainen 2000 ihmistä, joilla on asiat vähän paremmin kuin normaalisti. Meidät kukkakauppaan kertoo, että haluaisitko sä, että sulla on tässä sen 2000-3000 ihmistä Tampereella ja 40 000 Suomessa, niin sais tietoa, että sä myyt kukkia kivasti ja otat vantoineja vastaan. Että ei mua kiinnosta. No ei se mitään, mä menen tuohon naapuriin. Tai usko joku jutu vai kerro uudestaan. Kerro uudestaan. Ja täytyy sanoa, että Steinkellerin herrasmiehet, niitä on nykyään kai 4 veljestä, ne on adoptoinut sen yhden suomalaisen kunnin sinne. On tehnyt hienoa työtä. Ja tää appi on vaan ollut myöhässä, se tulee nyt sieltä. Ja paljonko niitä kolikoita on louhittu tää helvetin väliä sillä. Kyllä ne sieltä tulee, kun ne painetaan menemään. Kukaan ei tajunnut tätä menestyksen määrää. Nyt me ollaan vähän siinä kärryllä.
Tää on oikeesti ystävät iso bisnes. Ja se ei kiukuttelemalla parane. Sä joko uskot sen ja teet, taikka et usko, sitten voit mennä jonnekin muualle. Se paikka tulee ihan kohta. Mitä me ollaan tehty? Mitä nämä herrat täällä on tehnyt? Tommi, Kaitsu, Aleksi, Jorma. Niin, kun ne aloitti tämän homman, niin kaikki on naurannut. Mitä nyt on pyramiidihuijaukseen? Onko sä ihan sekasin? Mitä tapahtuu? Mä voin kertoa, mitä tapahtuu. Oletetaan niin, että sulle Tommi kävi kertoa tästä jutusta, että mulla on nyt 100 000 kolikkoa, että lähden mukkaan. Mä olin justi sen murosivulta, että se on huijaus. Ja yhdessäkin kirjoitetaan, että se on ihan kumpuukin. Naapuri Jorma sanoi, että se oli ihan paskajuttu. Tommi on vähän siitä nyypällään ja menee kertoa seuraavalle. Mikäs sun mitäs? Veskulle, että tää on mulle kova piste, lähde mukaan. Ja se sanoo sen sama, että mikä lähde, kun ei toikaan lähtenyt. Se on, tiettikö se? No sitten Tommi, tämä ei tietysti ole henkilökohtaisesti sinä, sähän et koskaan lopeta, mutta Tommille käy muutaman kerran tällä ja se itsetunto menee vähän alas. Okei? Okay? Sitten se lakkaa käymästä tilaisuuksista, lakkaa ottamasta mallia ja muutaman kuukauden päästä aloittelee myymään kolikoita. Ymmärrät tästä. Sen jälkeen tapahtuu semmoinen, 5 vuoden päästä, mikä sun nimi on? Anneli. Anneli tulee ajaa samalla Toyota Versolla vielä ja Tommi tulee polkupyörällä käymään S-Markettiin. Ja Anneli sanoi, että kato Tommi! Vitsi, mä muistan, että sä olit niitä ensimmäisiä, kun sulla oli niitä mankoineja 100 000. Ja mä kattelin justiinsa tuolta pörssistä, että niiden arvo on tänään 200 €. Ja sä oot varmaan tosi onnellinen. Tommi kattoo, että joo, mä myin ne kaiken. Tiedätte sitten, mitä Anneli sanoo uudestaan? Tyhmä! Tarviiko selitellä enemmän? Kuka ei ymmärtänyt käsi ylös? Kuka ei ymmärtänyt? Kuka ymmärsi käsi ylös? No niin! Kato! 26-vuotias. Sen jälkeen, kun nämä herrat ensimmäiset ottaa ne kiukut ja muurot vastaan, tapahtuu se kasvu. Me ollaan nyt Suomessa, me oltiin menossa täällä, me punottiin vähän takaisin. Ainoa maa maailmassa, pakko sanoa. Mä en ikinä usko, mä aina väitän, että kaikki maailman muut maat, joka ikisessä maassa, missä mä oon käynyt. Niitä on yli 80, ihmiset on ihania, mukavia ja kivoja. Tää on ainoa paikka, missä kun sä ajat autolla, niin ihminen ottaa sen vehkeen ja siellä rupeaa tekemään sitä siihen. Tää on ainoa paikka, kun sä ajat kivalla autolla, missä sulla huudetaan, että mene vittuun satana humorikas. Joka paikassa muualla, että vitsi on hieno, otetaan kuva. Mä en oikeesti usko, en halua uskoa, mutta voi hyvää päivää. Onks täällä semmosia? Tää tarkoittaa, kyllä tää tarkoittaa ei. Okay. Hyvä. Tulee se päivä, kun siitä tulee massatuote. Se tulee se päivä. Mä oon ollut mukana rakentamassa monia tuotteita markkinoille. Ja joka kerta mun äiti ja isä silloin, kun mä niille vielä puhui, ja sanoi, että poika sä oot ihan hullu. Mä sitten oikeassa oot. Jokaisesta asiasta on tullut jotain. Mä en ollut ikinä tekemässä mitään, mihin mä en itse uskois sydämestäni ja tietäisin, että se on totta. En ikinä. Enkä tulisi koskaan sitä tekemään. Mullakin on lapsia. 3 kappaletta. 21 ja 17 ja 14. Aloitin tosi nuorena siis. Tässä on hyvä esimerkki, minkä takia sitä paskaa tulee niin paljon. Tunnistatteko te nää yhtiöt? Näette sitten nää vuodet? Näette sitten nää määrät? Liikepaikat? Ihmiset? Näette? Meillä meni vuosi, että me päästiin jonnekin tänne. Liikepaikassa ja ihmiset. Tänä vuonna me ollaan jossain täällä. Jos joku haluaa, että kaikki paperit ja tilkut ja tälkit on 100-prosenttisessa kunnossa,
suosittele valitsemaan jonkun yhtiön tältä listalta. Mä takaan ja alleviivaan, että 50 vuoden päästä ei ole kaikki viimeisen päälle hienosti. Ehkä jopa 2 vuoden päästä. Totta kai niitä ketuttaa niitä ihmisiä, kun me tehdään 25-50 kertaa asiat nopeammin kuin kukaan koskaan ikinä pilkkaa. Totta kai niitä harmittaa. Tää on puhuttu moneen kertaan. Kuka haluaa tienata 4 miljoonaa kuukaudessa? No mitä se hakkaria te siellä sitten vielä teet? 12 kuukaudessa herra muuten tienaa kohta 8. Mutta tässä kohtaa on pakko sanoa, että vaikka nää on tehnyt ison työn, niin tää jätkä on ottanut ne isommat kettuilut niskaansa, joten annetaan sille vielä kerran iso. Papa poika. Ei ole ihan nuori poika, mutta painaa kuin höyryynä. Jokainen pystyy tekemään tätä juttua. Juha sanoo, relationship. Älkää hötkykö menemään, mutta sponsoroitte jonkun, niin pitäkää niistä ihmistä huolta. Jos ette opi, ettekä ymmärrä, mitä te olette tekemässä, niin miksi se ihminen voisi sitä edes ajatella? Opettakaa, kertokaa, mistä kysymys. Sitten käydään vähän vielä numerofaktaa. Pari slaidia päästä kohta jatkobileisiin. Mä en voi enää kertoa, missä ne on, kun me ollaan kuulemma loppuun myyty. Mutta ne älykkäät, jotka älys ottaa lipun, niin ollaan siellä, käydään läpi tarkemmin asioita, jos vielä joku jää askarruttaa. Kannattaa aina olla niiden ensimmäisten joukossa, vai mitä? Sinne ei enää mahdu vissiin yhtään. Sori. Viime kuussa lista ykköseksi nousi UK. Kuka tuntee Jasir Mirzan? Justiin. Olisi kiva kertoa tarinaa, että miten se tapahtui ja miksi se tapahtui. Kuka tuntee Kristi Kalin? Ei kukaan. Sellaisia kavereita, jotka oli ihan persaukisia muutama kuukausi sitten. Ja oli semmoisia, kun kävi kuuntelemassa, kirjoitti asiat paperille, usko. Ja sitten tietysti, mikä se tärkein asia oli. Se, mitä Helleri teki tässä. Jos sä haluat jotain, niin get off your asset. Perse ylös penkistä. Ja lähdet tekemään sen. Helppo se on kritisoida toisten tekemisiä. Pikkusen vaikea, kun se on hiihtää latua auki. Mutta perkele meidän hiihdellä. Englanti, Italia, Saksa edelleen tiukassa kärjessä. Ruotsi, Itävalta, Sveitsi, sitten Norja, Pohjois-Korea, Ranska, Kazakstan, Suomi 10. Ja mä väitän, että se ei tuolla listalla kauan pysy. Kun mä aloittelin tätä hommaa, niin oliko top 3-4 jatkuvasti Euroopassa? Se tippuu tuolla. Sitten täällä on ne, jotka kasvussa tekee enemmän. Joku kysyi jostain Tanskasta, niin sattuu kasvaa aika raippaasti sielläkin. Tällaisia pieniä maita. 55 maata, siis mulla on vaan Euroopan tilastossa. Tää tapahtuu maailmalla joka paikassa. Joka paikassa. Ja tietysti mitä siellä maailmalla tapahtuu joka paikassa. Ihmiset on onnellisia ja hyvyyttä. Tää on oikeesti maailman makea juttu. Tulee olla iso juttu. Mä haluan olla mukana tekemässä muutosta. Ja jos ette tiennyt, mulla on myös maailman nopeiten kasva One World Foundation lapsia pelastava järjestö. Ja ottaa lapsia perille. Koska loppujen lopuksi ihminen haluaa tehdä hyvää. Mutta sun pitää tehdä se oma itselle hyvä fiilis. Ja lähteä sieltä. Koska jos sulla ei ole asia kunnossa, ja sä lähdet parantamaan jotain toista kaveria, soitat kaverille, että voi vitsi, kun on vähän sydän suuri. Mennään niitä puimaan. 2 särkynyttä sydäntä ei tuu mitään. Se on mun mielestä aika nauhoittavaa. Hoida itsesi kuntoon, ajattele ittees ja lähde tekemään työtä. 3 kuukaudessa, joka pitäisi olla semmoinen aika, kun sulla on nyt toi kuva tuosta Euroopasta. Ja nyt kun sä otit sen kuvan ja liimaat sen siihen jääkaapin kanteen, sit sä otat sen kuvan ja teet sen 52 tuuman kokoisena. Ja liimaat sen sun television päälle. Ja siellä ei ole mitään katsottavaa. Seuraavan 3 kuukauden aikana kaikki mitä pystyt rakentamaan, työntelee toukkeenit sinne louhintaan, niin ne sun kolikot tuplataan.
Sitä pitäisi tehdä. Nyt on sun 3 kuukauden etsikkoaika syyskuun loppuun asti muuttaa sun elämässä. Mä toivon niin. Niin se menee. Kouluttautukaa, oppikaa, kuunneltaa niitä, jotka on menestynyt. Lukekaa vähän kirjoja. Go pro. Alkakaa olla ammattilaisia. Kertokaa asiasta. Ja lakakkaa se saakkeiden internetin selaaminen. Täällä Suomessa ei ole systeemiä joka polku. Joka viikko täällä on 50 kaupunkia, 10, 20 isommassa pitäisi olla vähintään 1 tilaisuus. Mieluummin 2. Sen jälkeen lauantaina training, valmennus, koulutus, kerrotaan mitä tehdään, sunnuntaina täysin paine päälle ja sen jälkeen on Happy Mondays. Kuka tietää mikä on Happy Mondays? Se on työkalu. Jos joku kysyy multa mitä sä teet, niin mä sanoin, mulla on Happy Mondays. Ja mikä se on? No mulla on Happy Mondays. No mikä se on? No onko sä varma, että sä haluat kuulla? Sit mä haluan kertoa. Se on työkalu. Normaali ihminen lähtee töihin maanantaina, sitä ottaa aikaa. Se on krapula ja sitä harvittaa. Meillä vankoinnissa maanantaipäivät pyhitetään sille, että ne nukuttavat vähän pidempään. Tehdään hyvä aamupala. 10 aikaan kattelaan ulos, kun linnut laulaa. Ja sit siinä puolen päivän aikaa niin mennään sille tietokoneelle. Ja otetaan se kansi auki ja painetaan onelife.eu. Katsotaan sinne kässäkauttiin. Ja se on se Happy Monday! Ei tapahdu, jos et sä tee mitään. Ja se on se asia, mitä ihmiset ei koskaan ymmärrä. Ajattelin, että me ollaan onnekkaita. Ihan vahingossa sattu tienaamaan vähän rahaa. Kyllä se on ystävät kovaa työtä. Mut se on lyhyt aika, niin tuolla sun pitää panostaa. Ja sen jälkeen, kun sä opit, se rauhoittuu. Mut siihen ei ole vaihtoehtoja. Jos sä haluat enemmän, sun pitää tehdä enemmän. Onks tää ymmärretty? Kyllä, Kari. Kyllä, Kari! Tehkää asioita. Ja meille se on yhtiön kannalta ihan sama, onko se starteri, onko se infinity, sieltä puuttuu joku, älkää välittäkää. Yhtiö haluaa kaikki ihmiset mukaan, koska ne päivittää ne pakettinsa jossain kohtaa. Älkää jahdakko ja jääkö odottaa, sitten kun se Jaska laittaa sen 100 tonnia, niin mä oon kiinnostunut. Täyttää paskaa. Paljon parempi on ottaa 10 kaveria 100 mukaan, vai mitä on? Joo. Avo oli henkilönumero 286, kuka oli cash account miljonääri, aloitti 100. Sieltä isot kädet. Ei tarvitse aina olla kukkaroniin iso. Mutta töitä on poika tehnyt paljon. Ja opittavaa on vielä, vai mitä? Uusi Tesla on. Onko se kiva? On. Tunku kisaa. Joo. Hyvä. Kuka käyttää vielä Netscapea? Jahuuta. Kuka käyttää Googlea? Okei. Okay. Kella on vielä tämmönen kuin MySpace. Kella on Facebook. Kella on Bitcoin. Kella on Bitcoini. Kato! Se tulee sieltä ihan varmaan. Tulee sun kanssa tai ilman sun. Mä aina laulan, with or without you. Muistakaa se, kun te makaatte siellä sohvalla ja vedätte sitä 8 pisseä. Kari laulaa, with or without you, ja maailma menee ohi. Mä haluan nähdä teidät aktiiviset ihmiset tuolla maailmalla tykkäämässä juttuja, postaamassa Facebookissa kuvia, että vitsi, mulla on 8 ihmistä täällä. Mutta älkää sinne APC-tä. Maailman ainoa maa, missä äiti viedään APC-tä syötä. Sen verran panostakaa, että koittakaa ottaa edes 3 tähden paikka. Eiks niin? Eiks niin? Sovitaanko sillä lailla? Kyllä, Pari. Hyvä. Mä, tässä on päivä, kun mä saan 100 000 kolikkoa mun tilille. Mä en tajunnut tätä hommaa ihan ajossa ja mä lyön päätäni seinään monta kertaa. Se oli euron paikkeilla, kun mä aloitin. Mulla on ollut aina rahaa ja tulee aina olemaan. Mä en tee tätä rahan takia. Mutta kyllä mua silloin harmitti, kun se meni silloin. Mä korjasin virheen, niin mulla on vähän
About 100 ekelanttia. Ne 3,5 miljoonaa kolikkoa. Tämä on ihan, ei sillä mihinkään se mikään riitä, mutta se on hyvä ala. Kukaan ei ole susta muuten, jos et sä itse hoida ongelmia. Mulla on turha tulla kiukuttelemaan. Mä oon rakentanut kaikki itselle, niin voitte tsekkailla, kun faijalle ei ollut koskaan rahaa tarpeeksi. Eikä äitille. Enkä ole kieltään lainan. Päinvastoin on pikkasen mennyt. Jos kaiken lainaamani niin rahan saisin takaisin, voisin sen lahjoittaa, mutta se olisi aika paljon. Mä luulen, että jokainen teistä olisi tyytyväinen. Älkää lainaako rahaa. Se on huono bisnes. Hyvä! Kiitoksia kaikille! Lähdetään tekemään hommia, siellä on Spritti tulossa, että varmaan tiedätte, mikä on homman nimi. Toivottavasti tuli pari kysymykseen vastauksia ja olisi kiva, jos mä saisin oikein sit isot aplodit. Come on.